Tämä tässä on Kia EV3. Ja vaikka se istuukin Kian linjaston pohjalla, tää ei oo pelkästään mikään pieni kaupunkiauto. Auto selkeästi näyttää pienemmältä, etenkin kuvissa, mitä se todellisuudessa on, ja sisällä etenkin tilaa on oikeasti tosi hyvin. Myös teknisesti sekä varusteiltaan auto on oikeasti todella kovalla tasolla. Käydään ensin asioita vähän paperilla läpi. Tätä autoa saa kahdella akkukoolla. Vajaa 60 kilowattituntia ja 81,5 kilowattituntia. Niin, mikä tämän auton hinta sitten on? No ihan karvalakkina pikkuakulla tätä autoa saa 38 000 eurolla. Sitten kun laittaa siihen se ison akun, se on 41. Ja kaikista kalleimmilla on GT-lainina, niin kuin tää yksilö on, tämä maksaa käytännössä 50 000 euroa. Ja varustetasoja tässä autossa on 4. Mä en oo käymässä kaikkia niitä läpi ainakaan mitä varusteita niissä on, mutta sen mä voin sanoa suoraan, että jopa niissä karvalakkimalleissa eli Air-varustetasolla tässä on jo tosi paljon niistä olennaisista ominaisuuksista, eli ei missään nimessä oo pakollista tai edes tarpeellista miettiä niitä kalliimpia varustetasoja. Välttämättä. Se on tietenkin ihan mielipidekysymys, että mitä varusteita pitää tärkeimpinä tai tärkeänä. Se on myös käyttökohteesta kiinni. Jos itse olisin tätä autoa ostamassa, niin rehellisesti katsoisin sitä karvalakkia Air-varustetasoa tai siitä seuraavaa Earth-varustetasoa. Toki jos elämänsä kaipaa semmosia vähän luksusvarusteita, kuten tuuletetut penkit tai muistipaikat sähköpenkeille, niin sitten täytyy luonnollisesti laittaa vähän enemmän pätäkkää pöytään. Mut hei, nyt sit yksi tärkeä juttu. Tässä autossa on maksimi pikalatausteho 130 kilowattia, koska vaikka tämä pohjautuu siihen samaan EGMP-alustaan kuin esimerkiksi Kia EV6 ja 9, niin tää on 400 volttinen. Se on leikattu siis vähän kahtia. 130 kilowattia ei tunnu ihan hirveän paljolta, ottaa huomioon etenkin kun akku koko on sen verran suuri. Nyt taas tulee esille se latauskurvin merkitys. Tää auto lataa sitä 130 kilowattia 10–70% tasaisesti, joka on todella hyvä. Eli keskitehoksi, jos sä lataat 10–70 ja edelleen se 130 kilowattia. Kun kilpailijat, esimerkiksi Volkswagen ID.3, 7 kilowattituntisella akulla, joo, huipputeho on, onko se nyt 170 vai 180 kilowattia, tuntuu paremmalta, mutta se tippuu se teho heti, joten vaikka se 130 kilowattia kuulostaisi paperilla vähän pieneltä numerolta, niin tämän latausnopeus on itse asiassa todella hyvä verrattuna kilpailuun. Kesät, talvet, koska akun lämmityskin löytyy. Mutta kun mä niitä tiloja jo kehuin, niin mennään nyt ensin katsomaan minkälainen toi takapenkki on. Kurkataan nyt tänne taakse. Ohoja. Ja näin. Takapenkillä selkeästi rajoitetuin tila on pituussuunnassa. Eli jos on hirveän pitkäjalkainen tai hirveän makosalla asennolla oleva etupenkkiläinen, niin täällä voi polvet ottaa kiinni. Päätila puolestaan on varsin hyvin, koska auto on suhteellisen korkea. Ja mitä mukavuusominaisuuksia täällä takapenkillä nyt sitten on USB-C-portit tässä etupenkkien kyljessä sekä lisävarusteena on lämmitetyt penkit. Puolestaan alas penkit kaatuu 60-40 suhteessa ja suksilukkua tässä autossa ei ole. Mutta tämä, että pituussuunnassa on ehkä vähän nipistetty tätä tilaa takapenkeiltä, näkyy selkeästi takaluukussa. Takaluukulla on pituussuunnassa yllättävän paljon tilaa ja myös tämä pohjataso on suhteellisen matalalla, johtuen toki siitä, että auto on etuvetoinen. Rehellisesti tämä on suurempi kuin olisin kuvitellut. Isot pisteet. Mutta täällä luonnollisesti tapahtuu se olennaisin. Tästä autosta, niin kuin muistakin Kioista, löytyy vaihteenvaihtaja sekä virtanappi täältä ratin oikealta puolelta. Mä tykkään siitä. Se on selkeästi pois tieltä, eli se ei vie hirveästi tilaa täällä sisustassa ja se on kumminkin todella saavutettavissa. Ja kun tää yksilö on tää GT-laini varustelulla, niin ovesta löytyy napit ratin ja penkin lämmityksille, penkin tuuletukselle sekä muistipaikoille tästä näin. Ratti on aika suurikokoinen, mutta hyvän tuntunen ainakin tällä varustelutasolla. Se materiaali taitaa vaihtua sen perusteella. Ja viikset on perinteiset. Ratin takaa löytyy regenisäätö, level 1, 2, 3, 4, ja itse asiassa 0kin löytyy.
Ja ratista löytyy perusnappulat, eli vakkarin säätö, musan säätö, yksi ohjelmoitava oma nappula sekä sitten pystyy mittariston sisältöä myös tästä rullasta vaihtelemaan. Sisusta tässä autossa on muuten todella avara, koska käytännössä mitään keskikonsolia ei ole. Täällä on iso tavaratila tässä keskellä, mukinpidikkeet, puhelinlaturi sekä 2 USB-porttia ja tupakasytytin täällä edessä. Ilmastointisäädöt löytyy EV9 tapaan täältä mittariston ja infotainmentin välistä tämmöisestä pienestä kosketusnäyttöluiskasta, mutta lämpötilalle, puhallusnopeudelle, puhalluksen suunnalle on omat fyysiset, todella hyvät nappulat tässä keskellä. Ja tästä mä tykkään tosi paljon. Ja softa tässä autossa on Kian uusinta, eli sama mikä EV9 oli ja sama mikä faceliftatussa EV6 on. Ja se on selkeästi parempi kuin mikä vanha softa esimerkiksi siinä vanhemmassa EV6. Kian ja Hyundain heikkous on aina ollut se, että tämä softa on selkeästi vähän sekalaisempi kuin kilpailijoilla. Ja se pitää edelleen hieman paikkaansa. Tää on nyt selkeästi kuitenkin vähemmän sekainen ja paremman tuntuinen käyttää kuin ennen. Mä tykkään todella paljon, että EV-valikosta näkee tarkkaan, mihin menee tasan kuinkakin monta kilowattia tällä hetkellä, eli meneekö sitten ajoon, ilmastointiin, elektroniikkaan vai akun lämmitykseen sähköä juuri tällä hetkellä ja missä suhteissa. Myös akun lämmitys löytyy oman valikon takaa täältä napilla on off. Tykkään tästä. Ja kun tämän akun lämmityksen kytkee päälle, niin silloin mittaristoon tuohon akkuikoniin tulee lämmityssymboli, joka kertoo mulle suoraan, että hei, akkua nyt lämmitetään. EV9 tyylin tässä keskellä on tämmöiset fyysisiä nappulat, mistä pääsee kotiin, mediaan tai karttaan, mutta ne on erilaiset kuin EV9. Siinä ne vähän silleen niin kuin naksahti typerästi. Tässä ne on puhtaat tämmöiset hipasunappulat. Tuntuu vähän paremmalta, mutta silti mun mielestä kaikista paras olisi, jos ne olisi vaan niin kuin tämän tyyppiset fyysiset naksahtavat nappulat. Mutta seuraavaksi lähdetään liikenteeseen. Ajamisen puolesta autohan on etuveto ja se kyllä tuntuu siltä. Etenkin jos laittaa sportmodelle, niin auto saattaa vähän sutia tällaisella talvikelillä kitkarenkailla. Ei pahasti puske ja tuntuu selkeästi paremmalta kuin esimerkiksi ranskalaiset etuvetoautot. 4-vetoversio tästä autostahan on tulossa, mutta ei ole vielä saatavilla. Tuntumaltaan sanoisin, että auto on mukava. Pienet töyssyt ei tunnu pahalta, auto ei ole kova, mutta on silti esimerkiksi Renaultia selkeästi vähän eksaktimman tuntunen, että auto ei rullaile ainakaan niin pahasti. Ei mikään erityisen hiljainen, mutta ei missään nimessä kovaääninen. Selkeästi takapenkillä kuulee huomattavasti enemmän rengashuminaa kuin etupenkillä jo noin 60 vauheista eteenpäin. Mutta etupenkillä tosiaan on todella hyvät äänentasot. Mutta auto kun on korealainen, niin pimputtaa se tykkää. Eli kun me halutaan laittaa nämä avustinjärjestelmät pois, niin tähän autoon on tuohon ratin nappulaan kiinnitetty tää avustinvalikko, sieltä sitten nopeusrajoituksen pimputus sekä tuo kuljettajan vireystilan seuranta, joka on tuo äskeinen, joka mielestään varoitti minua siitä, että en katsonut tiehen, kun katsoin nopeusmittaria. Ja tässä tulee yksi mun isompia ärsykkeitä tähän autoon. Kun me laitetaan toi nopeusrajoituksen varoitus pois käytöstä, niin silloin nopeusrajoitus kokonaan laitetaan piiloon mun mittaristosta. Kyllä mä nyt sen vielä haluaisin tietää, mikä se rajoitus on. Mä en vaan halua, että sä huudat mulle siitä. Mutta ei. Ja mä muistelisin, että mä oon tästä samasta asiasta aiemmassakin Kia Hyundain jossain autossa valittanut, ja ei ole vieläkään kukaan tajunnut, että tämähän on todella typerä designi. Semmosesta asiasta haluaisin vielä antaa plussapisteitä, että ratissa on oma nappula tohon ajoavustimeen, joka pitää mut siis kaistan keskellä. Se on tosi näppärä, että esimerkiksi kun menen jossain kaupungissa, niin mä voin ajaa normaalilla vakkarilla ohjata itse täysin, mutta kun menee rampista motorille, niin laittaa ton päälle ja sitten se pitää tosi nätisti sut siinä kaistan keskellä. Eli sitä ei tarvitse hakea mistään valikosta, että onko tää nyt päällä vai onko tää nyt pois, vaan sitä voi lennosta tosta vaihtaa.
Ja näin sen pitäisikin olla. Eli lyhyesti sanottuna, tämä auto on mun mielestä hintaluokassaan paras. Etenkin jos katsoo hintalaatusuhteeltaan niitä ensimmäisiä varustelutasoja, niin tässä on tosi paljon autoa siihen reilun 40 hintaluokkaan. Ja varsinaista akilleen kantapäätä tällä autolla mun mielestä ei ole. Okei, jonkin mielestä ehkä se neliveto saattaa olla, mutta suurimmalla osalla ostajakunnasta sanoisin, että se ei ole oikea ongelma. Ja nelivetomallikin on tulossa. Mutta tästä autosta löytyy sekä matkantekokykyä että päivittäisajo on todella hyvät ominaisuudet, todella miellyttävä sisusta, hyvä ajaa, mutta suurimmilla piirteillä mun on tosi vaikea löytää tästä autosta mitään oikeata valituksen kohdetta muuta kuin pieniä yksittäisiä ärsykkeitä. Ja niitä löytyy ihan jokaisesta autosta riippumatta hintaluokasta.